puhetilaisuus on toinen Eilan kattaustilaisuuksien sarjassa. Seuraavia tulee, 3:kin on sovittu ja ehkä muitakin vielä tulee. Ja tässä ei ole tarkoitus pitää perinteistä poliittista puhetilaisuutta, jossa jyriseviä puheita kuuluu. Tämä on ihmisten tapaaminen, lämminhenkinen ihmisten tapaaminen. Keskisuomalaisilla on todella hieno ehdokas. Kalevin kanssa tosiaan me ollaan tunnettu 60-luvulta ja mä oon ollut ylioppilasteatterissa laulamassa Riistä ja Ruoskasta mutta sitten kun mä menin töihin, niin sitten tämmöinen politiikan teko jäi pitkäksi aikaa, koska musta oli parempi olla toimittajana ja tehdä töitä semmoisista asioista, mitkä mä näin, että oli sen arvoisia. Mun ainoa poliittinen teko tätä ennen oli se, että mä olin ton Kalevin kampanjassa, presidentinvaalikampanjassa 87. Ei ole yhtään maistanut. Mä maistanut tästä. Siinä on suolaa ja pikkuja vähän. Se toimittaa. Kun niin mietin, että mitä mä täällä puhun, niin mun käteen osui vielä sitten tämmönenkin kirja kuin Eläköön demokratia, muistin menetyksiä, muunneltuja totuuksia ja muita poliittisia päästöjä. Iltalypsyn käsikirjoittaja on koonnut poliitikkojen möläytyksiä ja mä toivon, että musta ei tule koskaan sellaista poliitikkoa, että mä pääsen tämmöiseen kirjaan, kun täällä on mottona tämmöinen kuolematon lause, että siitä on lähdettävä, että tähän on tultu. Ja sitten tämmöinen yhteisen pöydän äärellä istuminen on semmoista hyvää yhdessäoloa ja siinä saa mahansa täyteen ja mieli virkistyy, että sen takia musta on kiva tulla yhteen syömään. Minä olen tuntenut Eilan 60-luvulta lähtien Jyväskylän yliopiston opiskeluajoilta ja olen todella mieleni hyvittänyt mahdollisimman positiivisesti ilahtunut siitä, että Eila on nyt ehdokkaana näissä vaaleissa. Sitten tämmöinen politiikan teko jäi pitkäksi aikaa, koska musta oli parempi olla toimittajana ja tehdä töitä semmoisista asioista, mitkä mä näin, että oli sen arvoisia. Sitten mä asunut siinä asemalla. Mun isä oli rautateillä, niissä rautatieläisten kolosseissa. Meitä oli paljon silloin. Mä oon käynyt Kemin tyttölyseota ja äidin maidossa varmaan imassut tämän vasemmistolaisen aatteen. Mä olin nimittäin 4. luokalla siellä Tipulassa ennen kuin mulle selvisi, että on muitakin puolueita kuin SKDL. Se herätti vanhemmissa järkytystä, että lapsi oli näin huonosti kasvatettu. Toisaalta sitten jokaista, joka asiaan uskoo ja haluaa vaikuttaa Suomen tulevaisuuteen. Ollaan mukana hyvissä asioissa ja ollaan mukana hyvän ehdokkaan taustalla. Kiitoksia tästä. Olkaa hyvä, kahvia on siellä ja rupatellaan ja keskustellaan. Kiitos Kaleville puheesta ja kiitos teille kaikille, että olette tulleet tänne. Mä oon täydellinen noviisi niin kuin täällä estradilla puhumassa tämmöisiä asioita, että olen 40 vuotta puhunut toimittajana vielä suuremmille yleisöille, mutta kyllä mä nyt vähän hirvittää seisoo täällä. Ja sitten veli sanoi, että mun pitää pitää täällä puhe. Ja kun ensimmäinen Ellun kattaus oli, niin mä sitten vaan iloisesti kutsuin ihmiset, että no niin, tulkaa nyt sopalle. Ja sitten syötiin ja oli mukavaa. Ja sitten kun se tilaisuus päättyi, niin yksi sopansyöjistä tuli sanomaan, että ja ennen kaikkea sitten vaalimenestystä.